Moi! Mä oon Jussi Halme ja tänään me kurkataan, mitä mun kryptosalkussani on. Mä itse sijoitan pääasiassa isoimpana osakkeisiin. Sitten on asuntosijoittaminen, sitten on erilaiset indeksirahastot ja ETF:t. Ja kryptosalkku on sitten huomattavasti pienin osa mun sijoituksistani. Se on noin 1-2% mun sijoitusvarallisuudestani, ja mä suosittelen tätä, että jos itse mietit kryptoihin sijoittamista, niin se on ehkä hyvä pitää siellä 1-2% maksimissaan. Ja nämä on semmosia rahoja, mitä mä olen valmis häviämään. Ja alun perin, miksi mä olen ostanut kryptoja? Mä pitkään nauroin näille, kun Bitcoinista alettiin kirjoittaa, että ei tossa ole mitään järkeä, toi on ihan hulluja hommaa ja ihmiset tulee siinä menettämään rahaansa, mutta lopulta mä sitten päätin, että hei, mä voin vähän tutustua tähän asiaan, en mä siinä mitään menetä, ja tässä sitten oli ajatuksena se, että mä pistän siihen vähän rahaa kiinni. Kun mulla on siinä vähän rahaa kiinni, niin mua ehkä kiinnostaa enemmän lukea ja opiskella tätä asiaa. Ja mun ensimmäinen sijoitus kryptoihin oli 166 euroa. Mä ostin pääasiassa silloin Bitcoinia, Ethereumia ja XRPtä. Ja näitä mä omistan itse asiassa edelleenkin lukuun ottamatta XRPtä. Se jäi Coinbaseista pois ja sille tuli vähän oikeusjuttuja Amerikan viranomaisten kanssa, niin siinä kohtaa mä päätin likvidoida sen omistuksen ja siirtää ne rahat muihin omistuksiin. Mutta käydään nopeasti läpi ensimmäiset 5 valuuttaa kautta vivutettua tuotetta. Näitten yhteisarvo mun salkussani on alle 10 euroa, eli kaikki nämä 5 yhteensä on alle 10 euroa, eli käydään nämä tosi nopeasti läpi. Ensimmäisenä, ja nyt puhutaan, onko se nyt noin 15 sentin arvosta, mulla on tämmöistä kuin ClearDAO. Näitä mä omistan se noin 31 kappaletta. Sitten mulla on Matic 3L, eli Matic kolmenkertainen viivutustuote longille, eli että arvo nousee. Näitä mulla on 200 kappaletta. Sitten on VaxP, noin 30 kappaletta. Sand tokenia 5 kappaletta ja Bitcoin 3L eli kolmenkertainen viivutus sille, että Bitcoinin arvo nousee, ja näitä mulla on 2018 kappaletta. Ja näiden 5 arvo yhteensä on alle 10 euroa. Ja nämä hinnat on otettu 11.4. tiistaina noin keskipäivän tienoilla. Eli jos sä katsot tämän videon kauheasti tämän julkaisun jälkeen, niin näiden kryptojen arvo voi olla jotain ihan muuta, mitä tässä videolla on. Mutta sen takia mä sanon myös nämä määrät, niin periaatteessa jos en ole mitään myynyt tai ostanut, niin sen pystyisi siitä vaikka halutessaan laskeen, jos niin paljon jotain kiinnostaa. Mutta nämä 5 ekaa arvo yhteensä alle 10. Mennään sitten vähän, mitä omistan inasen enemmän. Ensimmäinen kryptovaluutta, jota mä omistan enemmän kuin sen muutaman euron edestä, on AVAX. Eli Avalanchein natiivi token. Ja näitä mä omistan tasan 10 euron edestä 11.4. tiistain kurssin mukaisesti. Tää Avalanche on tarkoitettu tämmöiseksi nopeaksi, skaalautuvaksi ja siis turvalliseksi tässä niin kuin lohkoketjussa turvalliseksi, ei turvalliseksi sijoitukseksi. Muistakaa aina, kun puhutaan tässä kohtaa turvallisista, niin puhutaan näistä lohkoketjuista. Sijoittaminen kryptovaluuttoihin on todella, todella riskialtista. Muistakaa se aina. Ja tämä tarjoaa tämmöistä avoimen lähdekoodin lohkoketjuteknologiaa ja tämän ekosysteemiin niin kuin tarjoaa, että hajautettuja sovellusten kehittämiseen. Ja tässä sitten ekosysteemissä käytetään tätä AVAX-tokenia ostaan siitä sitten näitä palveluita. Ja tätä mä omistan siis AVAXia 10 euron edestä, 0.6 kappaletta. Seuraavana listassa meillä on 12 euron edestä Kronos. Tämä oli aikaisemmin crypto.com-koini, mutta tästä sitten tuli jossain kohtaa Kronos Token. Ja tämä on siis kryptovaluutta, jota käytetään täällä crypto.com-ekosysteemissä. Ja se tarjoaa käyttäjillään erilaisia etuja, kuten alennuksia kaupankäynnistä, cashback-palkkioita ja pääsyä erilaisiin ekosysteemin palveluihin. Ja näitä voidaan käyttää näitä tokeneita myös maksuvälineinä joissain kauppiasverkostoissa. Mutta tätä siis omistan sen 189 kappaletta 12 euron edestä tällä hetkellä. Seuraavana token, minkä mä omistan, on Aave. Ja kyllä, Aave on suomalaisen kehittämä token, ja se on ihan Aave niin kuin kummitus. Ja näitä mä omistan 19 euron edestä ja 0.25 kappaletta.
tämä Aave token on siis kryptovaluutta, joka on osa tätä Aave-protokollaa. Ja se on hajautettu lainaus- ja lainaamisalusta lohkoketjussa, eli puhutaan tämmöistä DeFi-jutuista, eli Decentralized Finance. Ja nämä Aave-tokeneita, kun omistaa, niin voi äänestää tämän Aave-protokollan päätöksistä ja saada joitain etuja, kuten niin kuin näitä palkkioita, eli steikkaamisesta ja alennuksia, kun käyttää tätä Aave-alustaa. Sitten mennään seuraavalle sivulle. Mä omistan Polukonia 41,5 kappaletta, ja tämän hetken arvo sille on 43 euroa. Tämä Polkon token, eli Matic, on kryptovaluutta, joka on osa tätä Polkon ekosysteemiä. Se on Ethereumin lohkoketjun sivuketju, ja se tarjoaa skaalautuvuutta, nopeampia, edullisempia siirtoja sekä älysopimuksia. Ja tämä Matic-tokeneita käytetään maksuvälineenä tämän ekosysteemin palveluissa, ja kuten siirroissa ja älykkäissä sopimuksissa. Ja ne toimii myös vakuutena verkon hajautetussa staking-järjestelmässä. Ja mä olin itse asiassa tehnytkin videoita tästä Polkonista tuossa, kun tätä kanavaa aloittelin. Ja en ole juuri nyt enää tehnyt näistä kryptovaluuteista, mutta nämä on asia, mikä mua kiehtoo ja kiinnostaa. Mutta nyt on ainakin tullut tosi paljon enemmän videoita ihan tämmöisestä perinteisestä osakesijoittamisesta. Mutta näitä Matic-tokeneita 41,5 kappaletta 43 euron edestä. Seuraavana listassa meillä onkin sitten XLM. Ja näitä mä omistan 82 euron edestä ja näitä on 841,5 kappaletta. XLM eli Stellar Lumens on kryptovaluutta, joka on osa tätä Stellar-verkkoa ja se on hajautettu lohko ketjuteknologiaan perustuva maksujärjestelmä. Se mahdollistaa nopean ja edullisen valuutan siirron ympäri maailmaa. Ja pääasiassa, mihin mä olen käyttänyt XLM, on juuri tämän. Eli mä olen halunnut siirtää mun omistuksiani esimerkiksi tuon Coinbasein ja KuCoinin välillä. Mä olen ostanut XLM Coinbaseissa ja siirtänyt sitten XLM:n avulla mun rahaani tänne KuCoin pörssin palveluun, koska sieltä saa ostettua joitain kryptoja, joita mä en pystynyt Coinbaseissa ostaa. Nämä on ne kaksi alustaa itse asiassa, mitä mä käytän tällä hetkellä, Coinbase ja KuCoin. Mutta XLM on pääasiassa tämmöisiä nopeita, edullisia valuuttasiirtoja. Ja näitä siis 82 euroa ja 841,5 kappaletta. Ja seuraavaksi isoin omistus mulla on nippanappa tiistain kurssilla alle 100 euroa, eli 99 euroa on Rose. Ja tää Rosea mä omistan 1736 kappaletta, no pyöristettynä 1737 kappaletta. Ja tää on tämmösen Oasis Networkin natiivi tokeni, joka on osa siis tätä Oasis-verkkoa, joka tarjoaa pääasiassa yksityisyyden suojaa ja tehokkuutta sovellusten kehityksessä. Näitä Rose-tokeneita käytetään sitten maksuvälineenä ja pääsyn saamiseksi tähän Oasis-verkon palveluihin, ja kuten esimerkiksi tietosuojan parantamiseen ja tietojen hallintaan. Ja tämä kilpailuvaltti on ollut tämä innovatiivisessa ja tietosuojaa korostavassa lohkoketjusysteemissä. Aikoinaan tämä kävi, ei nyt voi sanoa, hyvinkin korkealla. Nykyään se maksaa alle 5 senttiä. Jossain kohtaa se taisi käydä siellä jopa parissakymmenessä sentissä korkeammallakin, mutta sieltä tultiin kovaa alas. Tämä oli ehkä niin kuin kaikista isoin tämmöinen, niin kuin, sanotaan nyt ihan suoraan, uhkapeli. Että sen sijaan, että pelasin lottoa, niin ostin Rose-tokeneita. Käytiin korkealla, tultiin tosi kovaa alas ja siinä meni muutama euro. Mutta hei, mä tiesin mihin mä ryhdyin, mä otin riskin, mä hävisin. No big deal. Seuraava on sitten FTM, eli Phantom. Näitä mulla on 266 kappaletta, 117 euroa omistuksessa. Tää Phantom on kryptovaluutta, joka on osa tätä Phantom-verkkoa. Kauhean vaikea sanoa näköjään mulle Phantom. F on vaikea. Se on hajautettu lohkoketjuteknologiaan perustuva alusta, joka tarjoaa nopeita ja edullisia siirtoja ja älykkäitä sopimuksia. Kuulostaa hyvin samanlaiselta, miltä joka ikinen valuutta melkein tähän asti. Ja näitä sitten käytetään, näitä FTM-tokeneita, maksuvälineenä tässä verkossa. Ja tämä on Phantomon kanssa aika lailla tosi paljon keskittynyt tähän DeFiin, eli Decentralized Finance-juttuihin, joten tietyllä tavalla ehkä myös tämän AV:n kilpailija. Sitten, nyt meillä on enää top 2 jäljellä. Kaksi isointa omistusta mulla on Bitcoin. Bitcoin on varmasti ehkä sullekin tuttu, ei mennä siihen sen syvällisempi. Se on tämmöinen avoin, läpinäkyvä
ja itsenäinen valuutta. Eli Bitcoin verrattuna moneen muuhun, mitä tässä munkin listalla on ollut. Eli Bitcoinin tarkoitus on olla valuutta. Se on niin kuin sen pääfokus, ainakin mun mielestä. Ja kun muut tarjoaa tämmöisiä älysopimuksia, muunlaisia ratkaisuja, niin Bitcoinin tavoitteena on olla valuutta. Se on vähän niin kuin digitaalista kultaa. Ja kun muut on sitten tämmöisiä jotain vähän sivistyneempiä, tai ne onko nyt sivistyneempiä, mutta erilaisia lohkoketjuja, joilla on sitten tarkoitus rakentaa kaiken maailman älysopimuksia ja sovelluksia. Mutta siis Bitcoinia mulla on 0,0244 kappaletta. Eli ihan murto-osia yhdestä Bitcoinista. Ja tämän arvo tällä hetkellä tiistaina on ollut 674 euroa. Tämä oli mun toiseksi isoin omistus. Ja kaikista isoin, mä varmasti jos on kryptot yhtään tuttu, niin voit ehkä arvata, mikä se sitten mahdollisesti on. Ja se on Ethereum. Ja tätä mä omistan tasan 1000 eurolla tällä hetkellä. Ja se on 0,566 kappaletta. Eli vähän reilu puolikas. Ja tämä Ethereumhan on sitten tämä toisiksi isoin kryptovaluutta heti Bitcoinin jälkeen. Se tarjoaa näitä älysopimuksia, toimii maksuvälineenä, tosi paljon NFT:tä on tehty tämän kautta ja monia sovelluksia on myös Ethereum-verkossa. Ja kuten esimerkiksi tämä Polkon, niin tämä toinen kryptovaluutta sitten toimii tämän Ethereumin verkossa, koska tämä Ethereum-verkko on niin iso, niin se tuo tosi paljon sitten tämmöistä turvallisuutta näille pienille kryptoille, kun ne saa käyttää tätä Ethereumin valtaisaa turvallista verkkoa omaksi hyödykseen. Eli nopea yhteenveto, mä olen käyttänyt itse rahaa, mä olen ostanut ja mä olen louhinut myös Ethereumia mun tietokoneellani ja tähän mä olen käyttänyt 1810 euroa. Mä en laske tietokoneita, niiden pääomakustannuksia tähän, eli vain mitä mä olen ostanut ja mitä mä olen maksanut sähkössä. 1810 euroa mä olen käyttänyt ja tällä hetkellä näiden kaikkien mun sijoitusten arvo kryptoissa on 2065 euroa. Eli tällä hetkellä mä oon noin 255 euroa voitolla. Eli aika lailla voisi sanoa, että plus miinus nolla. Päivän kurssi saattaa helposti heitellä sen verran, että satanen kaksi menee aina sinne tänne. Tosi volatiili pörssi näillä kryptoilla. Ja se kannattaa aina muistaa, jos sä itsekin näihin aikoit sijoittaa. Tää on mulla nyt pääasia tämmönen, että mua kiinnostaa tää teknologia, mua kiinnostaa nämä kryptot ja sen takia mä oon täällä rahaa pitänyt. Mä en voi suositella kryptoihin sijoittamista kenellekään. Jos sua kiinnostaa, kannattaa lukea asiasta lisää ja jos jotain aikoo ostaa, niin sen voin sanoa kyllä, että suosittelen ehkä katseen kohdistaan Bitcoiniin, että se on ehkä semmoinen, missä ei sitten niin pahasti polta näppäjänsä verrattuna moneen näistä muista. Mutta tää oli mun salkku, noin 2000 euroa kryptoja, ja tää oli oikeastaan tää mun 100 tilaajan bonusvideo, että se on nyt vihdoin sitten tullut, ja seuraava tulee sitten 500 tilaajan kohdalla, kurkataan joku muu mun sijoitus siinä sitten, eli pistät kanava tilaukseen ja nähdään sitten siinä 500 tilaajan bonusvideossa. Se on moro.